huomenna, oliko se 25. helmikuuta, tulee jäätävä meno Vantaalle. Ja mä kuvaan tätä nyt tällaisella hyvällä kameralla. Tän lisäksi kalastus on kivaa. Nyt 25. helmikuuta olisi matka Vantaalle. Ja kattokaa sitten siitä, että kauanko tässä kestää, että tää pääsee YouTubeen. Ja näin Kärkölä taakse jää. Ja näin matka on alkanut. Mun myöskin löytyy tällainen pipo, missä lukee mun oma nimi. Jippi, Uusimaa! Eli voisiko olla, että on Järvenpään järvi? Ja se on nimeltään Järvenpää. Siinä on Vantaa Ikea. Tuolla mä oon ollut monta kertaa lapsena ja aamiaisbuffetti vaan 5,99. Näin matkamme on Heurekaan. Noniin. Se on se, miten pitkä suolista on. Niin. Tiedätkö minkä aika nyt on? Se pyörä. Se pyörä. Joo. Noniin. Ota. Oota, se tulee. Nyt tulee kohta. Oota, se tulee sieltä. Ja kohta yllätyt varmaan. Ei kohta. Tulee kohta. Tulee sieltä. No niin, se tulee sieltä. Se tulee sieltä. Ota, tulee. Se tulee sieltä. Uima Suomi. Yes. Yes. Suomi. Ja näin. Seuraava jääpaus. Noniin. Buzzer Experience. Oulaisen reilu. Reilu oulainen. Kauraa. Ruista. Kyllä tää mun mielestä on ihan tasapainoinen. Kokeillaan. Yes! On Karl Fazer ja Berta Fazer ja Peter Fazer ja Alien Fazer ja Carl Gustav Mannerheim. Mitä ihmettä se täällä tekee? Ja on Tove Jansson ja Tapio Bergström ja Amelis Oosalu ja Joakim Nurmi, Chris Einarsson, Pojas Maria, Jussi Loponen ja vaan Outi. Mitä toi Mannerheim täällä tekee? Susupalaa!
Täällä olisi näitä Doriksia, mut myöskin karnevaalakeksejä. Vain oppaan johdolla. Tullaan niinku 30 astetta Celsiusta lämmintä. Näin. Fatser Experience loppuu. No niin, mä lähden kotiin. Siinä se on. Järvelän S-Marketti. Kiitos katsomisesta. Jos tai jotain julkaisu- tai tekijänoikeusvaatimuksia rikko, niin pahoittelen siitä etukäteen. Mä lähden kotiin.